good friends at the Rallycross podcast. Noin, tervetuloa uuden Rallycross-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa kokeillaan vähän jotain erilaista ja otetaan kunnon joukko vieraita mukaan jaksoon. Eräässä toisessa podcastissa mennään tarinoissa usein sivuraiteille, mutta tässä podcastissa me lajin hengen mukaan otetaan lisälenkki tai niin kuin kansainvälisemmin sanotaan Joker Lap. Joona Sivupajärvi, hyvää iltaa. Iltaa. Mitäpä kuuluu? Eipä mitään. Hyvää kuuluu ja ratojen sulamisia tässä odotellessa. Sitä tässä kaikki tahoillamme venttaillaan, mutta vielä pitäisi hetken aikaa jaksaa. Mites sopiiko, jos puhutaan vähän rallycrossista? Juu, eipä siinä mitään. Höpötellään vaan. Viime kaudella niin sulla oli Poikkimäen Viestä vuokralla ja ajoit sitten sillä Rallycrossin SM-sarjaa. Mites se oikein sujuu se viime kausi? No kausiaan sujuu kokonaisuudessaan hyvin, että päästiin niin sanotusti tavoitteeseen, että mitä oltiin asetettu siihen ennen kautta, että saataisiin se vähintäänkin se SM-mitali. Ja pieniä niin sanotusti työtapaturmia oli siinä, että sattui pieni osuma ekas kisassa, niin se jäi vähän kummittelee sinne pistesaldoon sitten loppukauteen nähden. Spekuloitko yhtään, että jos se olisi mennyt semmoisella normaalilla kaavalla sitten se eka kilpailu, olisiko se vaikuttanut kuinka paljon se pisteero sitten siinä ton SM-hopeamitalli? No kyllä mä sillain vähän laskeskeltiin, että jos siitä olisi tullut hyvä sijoitus, joku podiumisia, niin olisi ollut kyllä ihan mahkut vielä taistella kyllä kultamitalista. Ai jaa, okei. Sillain se jäi sen verran pahasti siellä kummitteleen. Niin. No kuitenkin SM-pronssia ei niitä nyt sitten kuitenkaan ihan joka pojalle jaella, niin varmasti siitä ollaan silleen perheessä tyytyväisiä. Että. No kyllä, ja sillain kuitenkin oli kovat odotukset, että saataisiin tuolla hyvällä autolla, ja halusin itsellekin vähän näyttää, että kyllä on silti rattimies, että kun on noilla vähän niin sanotusti huonommilla autoilla ajellut, niin sai kerrankin kunnon vehkeen alle. Tai teittekö te missä vaiheessa sen päätöksen, että vuokraatte Poikkimäeltä auto? No sehän suurin piirtein sinne sitten syksyllä sitten on joku 22, niin sitten toi rallihomma, niin se ei oikein sillä sitä ajateltiin, että siinä ei sillä ole jatkoa, että tarvii kuitenkin siihen enemmän kuitenkin kerätä rahaa ja tällaista, ja sitten sen nuotista ajaminen on kuitenkin semmoista outoa vielä itselle. Päätettiin, että laitetaan se myyntiin se vehe, ja sitten saatiin se myyttyä, ja sitten päätetään niin varmistui se, että kyllä me sitten ajetaan sillä autolla kyllä sitten seuraava vuosi. Joo, ajoiko se kuinka paljon testiä sitten ennen sitä kauden aloitusta sillä Fiestalla? No kyllä me käytiin olikohan lokakuulla, niin käytiin vielä Honkajoella ajamassa pienet kokeilemassa vähän, että onko se minkämoinen ylipäätään ajaa se, että näkee vähän, että silloin ei ollut vielä sillain sovittu, että haluttiin nähdä vähän, että sopiiko se kuinka käteen se auto. Ja hyvin se sitten sopi, niin päätettiin sitten että ajetaan. Ennen kauden alkua kerran käytiin ajamassa. Kyllä. Mites sitten nyt tänä talvena, niin teillä on tullut taas kalustomuutoksia. Sä hommasit uuden auton. No juu. Mitäs haluat kertoa siitä? No joo, eli hommattiin samasta tallistahan tämäkin on lähtönään tämä auto, eli vanhempi koppainen Fiesta ja samasta Poikkimäen tallista on tämäkin vehe, että tämä on se millä Jensen ja nyt viimeisimpänä ajanut. Se käytiin tuossa tammikuun lopulla hakemassa. Oliko siinä sitten minkälainen ajatus sitten, että ette jatkanut vuokraamista Poikkimäeltä, että piti saada vaan oma auto sitten kuitenkin loppupelissä, oli sun mielestä parempi ajatus? Niin, kyllä se sillä kyllä me oltaisiin jatkettu kyllä, että olisi ollut kyllä mielenkiintoista jatkaa, mutta sitten se oli päässyt kauppoihin sitten siitä autosta. Ja aivan, se on myynyt se auton pois? Juu, se myi, se meni tonne Vaasaan sille. Okei, juu. Sinne Kivimäelle se meni. Mites se Fiesta nyt, minkä te Jenseniltä ostitte, niin no auto ei ole ainakaan huono, että kyllä sillä kerkiää. Ei, että vähän miedommalla se koneella on, mutta ei se pitäisi niin paljon vaikuttaa, että muuten samaa
osaa mitä siinä viime vuodenkin vuokrapelissä oli. Onko se kuinka kisavalmis? Saako heti lähteä vetelemään vai onko minkälaista hommaa vielä tiedossa? No pientä hommaa siinähän on, että se on nyt sillain se on hyvä, että siinä on niin kone juuri puollettu sillain, että sille ei tarvitse kuin öljyt vaihtaa. Ja muuten nyt sitten pientä kaikkea katsella, että on ehjänä kaikki, että unifaalit toimii ja ettei ole ruostunut. Ja, niin, mutta perushuoltoja. Niin, perushuolto, että ei ole laatikot on huollettu ja iskerit on huollettu juuri viime kaudella. Ei sillä tarvitse niitä katsella. Mutta sen on tuo kaikki lasikuit ja kaikki virki, että siihen nyt on tulossa ihan uudet kuidut kaikki ja uusi ovio ja uusi takaluukku. Hyvältä kuulostaa. Sillain, niin. Mites toi pistejäärata ei ajettu tällä kaudella, mutta sähän oot siellä porukas ihan meriittikuski. Oletko sä 2 kertaa voittanut sen? Joo, Tampereen. 2 kertaa ja sitten sen kerran on siellä Seinäjoella järjestetty. Joo, tänä vuonna ei ajettu sitä, että se jäi ajamatta. Ei ollut, että vähän oli sillain pettymys. Se olisi ollut mukava taas mennä, mutta ei voi mitään. Siinä oli vähän se oli juuri se viime vuosi, oli se viimeinen vuosi, kun siellä Pyynikillä sen saa järjestää, kun sinne tuli uusi se juoksutartaa, niin se ei sitten antanut enää kaupunkilupaa järjestää siinä. Niinpä niin. Että ne ei sitten saanut sille mitään korvaavaa paikkaa edittyä. Joo. Toivotaan, että ensi vuonna sitten olisi taas. Mitäs ensi kesän suunnitelmat sitten? Nyt on auto on ainakin olemassa, niin miltäs vaikuttaa, mitkä on suunnitelmat ensi kesälle? Joo, no sellaiset. No suunnitelmat, että SM ajetaan, että lähdetään mitalia kirkastaa ja sitten olisi tarkoitus ajaa niitä Masters-kisoja kanssa. Ja Viroon ei varmaankaan kyllä lähdetä, mutta muut sitten ainakin olisi tarkoitus ajaa. 8 kilpailua. Joku semmoinen voi olla, että 1 tai 2 siitä ehkä pois, mutta... Niin, mutta kuitenkin ajaa ihan tosissaansa. Kyllä, ainakin tuosta nyt heti Honkajoelta aloitetaan, että sinne olisi tarkoitus olla viivalla heti. Kuulostaa hyvältä. On siinä kuitenkin, niin aikataulut on kovat, ei passaa tulla mitään isoja takaiskuja ja näin poispäin, mutta mitä se jos kaikki on huolettu ja sekattu näin poispäin, niin miksipä tuo ei onnistuu. Kyllä. Ok, ei mitään. Kiitos tästä. Toivottavasti nähdään ensi kesänä. Ei mitään ja morjestellaan sitten kun nähdään varikolla. Näin tehdään. Selvä. Kiitti. Yes, kiitos. Hei, Kai.